täytyy sanoa, että mä en edes tiedä, miten se alkaa. Että mä oon huono vastaamaan siihen. Mä tiedän, että sähkölentokoneyhdistys on ollut niinku tämmönen alkuunpaneva voima sille. Mm. Ja he on ollut tietoisia siitä, että täällä Sloveniassa on erittäin vahva osaaminen tämän teknologian puitteissa. Mutta mulla ei ole tietoa siitä taustasta, että miten tämä on lähtenyt käyttöön. Kyllä Pipistrellillä on valtava etulyöntiasema siinä teknologiassa, että ne on ollut innovatiivisia ja tehnyt. Onhan muillakin näitä komponentteja ja muita asioita sen ympäriltä, mutta ne on onnistunut siinä eniten. Tämä konehan on lentänyt jo Norjassa 1,5 kuukautta sitten muistaakseni. Aika tavalla. Mun mielestä yksi yhteinen nimittäjä on se, että mulla sitkeät ihmisiä. Niin. Että niin Suomessa kuin Sloveniassakin, että yrittelijäitä sitkeät niin. ihmisiä, jotka tietysti isojen maiden vähän niin kuin puristuksessa toimii. Ja tietysti Sloveniassa on se, että sillä on ehkä erilaiset se kokonaisluonto, mutta niillä on sekä niin kuin ne vuoret ja sitten se meri. Ja kokonaisuus tekee sen, että siellä on ehkä enemmän tämmöisiä hedelmällisemmän mahdollisuuksia. Mutta sitten on myös erittäin tärkeää, että tämä teknologia on siellä kaiken kaikkiaan niin kuin erittäin kehittynyttä. Mun yhteys Sloveniaan on lähinnä se, että mä myyn työkseni jääkaappeja, mä oon Gigantin toimitusjohtaja. Ahaa. Niin se on niin kuin se mun arkityöni. Ja meillä on niinku sitten sitä kautta tämä Slovenia-yhteys, että Gorenje, eli Upo nykyään, niin sehän valmistetaan niinku Sloveniassa osittain. Kyllä yrittäjyys on nykyään Sloveniassa aika lailla korkeassa kurssissa. Että totta kai siellä historia on tehnyt sen, että aikaisemmin niin kun on ollut se tilanne, että valtio on enemmän pitänyt kiinni niistä, mutta kyllä nykyään niin kuin yhä enenevässä määrin on yksityisyrittäjiä. Kiitos tästä haastattelusta. Kiitos.